No, taekwondo on dynamic potkulaji, että siinä potkitaan aika paljon, liikutaan paljon ja yritetään saada mahdollisimman paljon pisteitä silleen, että vastustaja ei saa ja se, joka saa lopulta eniten pisteitä, se voittaa. Mä aloitin pienenä, kun mulla oli kaksi isoveliä ja me muutettiin perheen kanssa jenkkeihin. Ja mun vanhemmat halusivat, että mun isovelit oppii vähän puolustautumaan ja mun piti roikkua sitten aina mun veljeksien mukana. Et mä halusin just samaa paikkaa, mihin nekin meni. Et siinä mä aloitin 4-vuotiaana. No, 3 polvileikkausta on ollut. Ne ei ole ollut kauhean mukavia. Ja sitten tietenkin niin jokapäiväisessä treenissä tulee aina semmoisia aikoja, että ei ole niin mukavaa. Mutta niistä kun pääsee yli, niin se on, ei se ole se, joka aikaisemmin pääsee perille, vaan se, joka pidemmälle pääsee. Et sen mä tiedän. No, mä oon pienestä lähtien halunnut olla urheilija ja mä oon aina tiennyt, että mä haluan elää urheilun parissa ja se oli niinku unelma, että pääs sinne. Nyt yritetään Rioon ja sieltä sitten mitalli, niin sit olisi elämä. Sit mä olisin tyytyväinen. Tämä on mun mielestä tosi hieno kisa, että on vähän niin kuin olympialaiset, niin hyvä harjoittelukisa ja meillä on tammikuussa on noi viimeiset karsinnat olympialaisiin, niin tämä on aika hyvä harjoittelukisa siihen. Tosi kova lista mulle, että mulla on ekas matsissa alle 53 kilosten Euroopan mestari ja tokas matsissa, jos mä voitan, niin maailman rankingin 1, että helppoa ei tule olemaan, mutta yritetään parhaamme ja katsotaan mihin asti se riittää, että toivottavasti mitallille asti. Kova mimmi. No, niin kuin suomalainen sanoisi, niin sisukas. Mä oon sisukas ottelija ja yritän parhaani loppuun asti, että kova taistelu tulee. Vastustaja tietää aina, että kova taistelu tulee. Et ei sitä tiedä, miten peli päättyy, mutta ne tietää, että ainakin taistelu tulee. Mun valmentaja on tosi hyvä motivoimaan ja se on ehkä yksi pieni ero. Suomalaisen ja espanjalaisen valmentajan ero, että Jesus osaa antaa mulle koko ajan positiivisia vinkkejä. Kun 2 päivän päästä on kisa, niin se on tosi tärkeää, että lähtee joka treenistä positiivisella fiiliksellä. Että ollaan valmiina ja mennään niin pitkälle kuin päästään. Mira, es una atleta muy explosiva, muy valiente y que siempre da el 100% en cada evento que participa.